Me ollaan ihan vaan tuuraajia me näyttelijät täällä. Ja tehän ette varsinaisesti menetä tässä mitään. Kiitos. Tohtori muuten itse tupakkamiehiä? En ole. Että tietenkään niin joku itse lääkäri. Sehän vähentää elinvuosia. Tupakointi. Vaikka ei tietenkään niin paljon kuin tämmönen rutto, vai mitä? Niin, no siitä nyt on paha vielä sanoa. Entäs se revoltti? Marja! Marja!